Hei, hampaat on läskin täällä nyt maistamassa kotimaista känän jäyhenlihaa. Joo, otetaanpa siitä auki känä. Ei tuo oikein miltään tuoksahda. Otetaan sieltä känän jäyhenlihaa nyt lusikkaan ja maistet hampaat. Vähän tällaista limaista ja tästä kovin hirveästi makuakaan irtoa. Nyt vähän sen. Joo, ei tämä ollenkaan pölympää ole. Annetaan tälle arvonnaksi 3/5. Kyllä tuota ihan mielellään syö. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin tämä on pieni Märlin idioottinen sitruus. Oi. Tekipäs höpö. Noin, hyvät päivät. Se on moro.